Eiköhän mennä. Jos kävin röökillä, niin mä yhden videon teinkin, mutta niin mulla on tuo kännykkä niin epämääräisesti händyssä, että pyöri ja hyöri tuo kuva kuinka sattuu, niin mä ajattelin, että tehdään nyt tälleen pystypäin, niin tätä pystyy jotenkin pitämään tässä etsimisen ohessa. Mistä piippaa? Mitä lukemaa se antaa? Siinä on tossa. Siinä. Onko? Sanoisin, että se on tuossa. Nyt otetaan lapio sitten. Lapio. Joka löytyy täältä. Löysin tosiaan pullon korkin tuosta. No tuohon nyt muutaman metrin, 7 metrin päästä. Ja mä vaan lapion tuohon nyt merkiksi, että mä tiedän mistä mä kaivin. Se nyt piippaa tuosta lapiosta, mutta mä otan vehjä vähän kauemmaksi. Tää on mulle mitään hanskaa eikä mitään, niin katsotaan kuinka tää kaivaminen sitten onnistuu noin tällä lapion kärjellä vaan. Tehdään tähän pieni reikä, oletettu aarre, treasure, löytyy täältä reiästä. Katsotaan, pyöräytetään, saadaanko tää paska irti täältä. Joo, tosiaan pullonkorkki, mistä ei pystynyt sanomaan, mitä siinä luki. Se oli jo sen verran ruostunut, oli vihreitä väriä, semmonen vanhana ja kierrekorkki. Tai kierrekorkki, semmonen mikä väännetään auki, semmonen pellinen. Katsotaan mitä täältä mättästä löytyy. Tää yrittää ottaa nätistä, ettei mene ihan nurtsivituiksi. Enen pärskele siitä saatana. Noin. Hei, tuolla kun näkyy jo. Se oli tämmönen. Kattokeepes. Tää on. Onko tää vittu? Vilu hyttysiä. Tää on vanha patteri. Olisko? Tuossa oli vettä tuossa. Takana, hulkitetaan vähän, katsotaan. Katsotaan mikä tää on tarkemmin. Ihan hauska vehe. Tää on, ei tää mikään patteri oo. Tää on, mitä tässä lukee? Olisiko mä väännettä suoraan sitä? Mitä siinä lukee? Auto. Automedia. Mitä vittua tää on? Nousin kattavaa. Käyttöohjeessa. Hyttysiä niin saatanasti. Vertautin ja pahoinvointi. Tää on varmaan jotakin lääkettä ollut, jos auto on autossa pahoinvointiin ja tuohon meressä pahoinvointiin, tai niinku meripahoinvointiin, siisikkiin, mitä vittua se on? Kyllä! Aika moosta. Enpä tämmöstäkään nähnyt, erikoinen tämä korkki, tämmönen kierrekorkki tässä. Mutta ei mitään, ei mitään. Tämmöstä. Tämmöstä tuupia. Tällä kertaa. Saatan. Kaikkea sitä vaan löytää tämmöllä vehkä. Mä voin näyttää vielä minkälainen tuo kone on. Jollekin jää ihmetyttää tai kiinnostaa ylipäätään. Niin. Tämmönen. Karretin ase 2000i. Tuommoisella hyvin yksinkertaisella näytöllä mennään. Siinä näkyy coinsit, jevelerit, zero disk. Sitten näkyy syvyydet ja senssi ja poveria. Modea saa vaihtaa tosta. Mutta ei mitään. Tähän aarteeseen päättyy tämä etsintä.